No sehän alkaa olla suurimmaksi osaksi läjässä. Että tuolla on vielä tämä osuus nyt sitten pystyssä ilman tuota kattoa. Että se on vähän tommonen jännän näköinen tällä hetkellä, mutta siitä on aika hyvä lähteä nyt merkitteen ja katkaiseen tulevan saunaosaa. Et reveen siitä nuo verhoilut pois kauttaaltansa tältä osalta. Pääsee laittamaan tuonne niitä merkkilappuja. Sitten tosta voisi kans ottaa ehkä pari paneelia, niin sahaa sen tuosta sitten pari senttiä nurkasta. Ja tässä sama juttu. Ja tohon nyt saadaan aika uusia näkökulmia tuohon tilaan, että voitaisiin mennä kurkkaan siellä, että miltä se näyttää sisältä tällä hetkellä, ja kiivetään vaikka tonne ylöskin, niin nähdään vähän sitä ton hirsirungon yleiskuntoa. Eli kiivetäänpä tuonne. Ollaan nyt siis tämän saunarunkon vieressä ja sitten siinä on se tuleva sauna. Tässä on tämä viimeksi kanalana palvellut tila ja tuolla on sitten bränniosuutta. Siellä on vähän romua päällä vielä. Mutta tämän näköinen se nyt on. Nämä menee ihan suosiolla vaihtoon mutta poistoon nuot ylimmät kehät, ehkä jopa 2 varvia. Ja sitten on melkein sama juttu tuolla alhaalla, että 2 varvia on sillä lailla, että tässä on varaa madaltaa, kun tää hirsirunko on nyt tommoset karvan vajaa 3 metriä, niin se on aivan turhan korkea, jos miettii mittasuhteita. Ei sen tarvi olla joku tommonen vähän vajaa 2,5 metriä tää hirsirungon osuus. Niin sitä voidaan sitten muokata korkeuden puolesta. Mutta sitten voitaisiin kaivuta tuonne alas kattoon, että miltä siellä näyttää. Homman nimi on se, että tää runko on tämmöstä täysin tai enimmäkseen tervettä tuolta yläosasta. Niitä 2 ylintä varvia lukuun ottamatta, mutta sitten kun tullaan tänne alaspäin, niin alkaa vähän suuremmat ongelmat. Eli tossa on esim. Tämä seinä, niin siinä on 5 alinta hirsikertaa, on osittain läpilahoa. Tuolla päädyssä on 2 alimmaista on aika huonot. Sitten täällä on tuossa varmaan 3 hirsikertaa, niin on semmoista, että melkein vaihtokuntosta. Ja sitten toi saattaa olla ihan ok. Siinä on vielä toi tommonen raakalaudasta tehty puolipaneeli, varmaan lisätty, kun on aikanaan toi betonilaatta vajonnut ja tullut rakoon, niin vedetty umpeen, mutta tosiaan melko pehmeetä kuitenkin täältä alareunasta, mutta hätä ei ole tämän näköinen, koska tämä runkohan on aivan liian korkea tähän nyt saunatarpeeseen, että on tommonen likemmäksi 3 metriä tää korkeus, se on joku tommonen 2,8 ja räpiät, ja jos sitä saunana miettii ja ihan mittasuhteiden puolesta tätä rakennusta, että tuohon tulee se harjakatto päälle, niin se voisi olla se huonetila tommoset 2,1 metriä. Ja sitten siihen saa tehtyä lattiarakenteen ja yläpohjarakenteenkin sillä fiksusti vielä, jos sitä madaltaa semmoset ainakin 40 senttiä, joka käytännössä tarkoittaa sitä, että tosta voi ottaa tommoset melkein 4 hirsikertaa korkeudesta veksi, eli alhaalta 2 ja ylhäältä 2. Mutta tuohon tarvii sitten kuitenkin siitä huolimatta veistellä tommoset 3 hirsikertaa uusiksi. Mä voisin sen tosta vielä mitata ja varmistaa, että paljonko se olisi nyt sitten tuolta korkeudelta tonne toisiksi ylimpää hirteen. No sehän menikin niin mukavasti, että se 2,4 metriä just tosta toisiksi ylimmän hirsiparvin yläreunasta tänne 3. alimman alareunaa, eli 2,4 saa mahdutettua sillä, että siinä on huonetilan korkeus 2,1 metriä ja saa sitten vielä sen alapohjarakenteen ja yläpohjarakenteenkin siihen mahdutettua. Et ei tule tiukkaa missään tapauksessa. Sitten olisi ajatuksena jakaa tämä tila 2 sillä, että tuossa olisi tämmöinen hiukan pienempi pukkarin puoli, missä on nyt valmiina toi sisäänkäynti ja ikkuna-aukko. Ja sitten tämä olisi se saunan puoli. Eli ihan tämmöinen yksinkertainen
saunarakennus ja varmaan ihan kevythormiratkaisullakin monestakin eri syystä. Voin ne jossain kohtaa selostaa tai perustella, minkä takia päätyisin siihen. Mutta semmonen helposti ja nopeasti lämmitettävä sauna, missä ei tarvi pelätä tiilimuurin halkeamista kovilla pakkasilla kun lämmittää ja sitten mitään sähköjä tänne ei ole aikomuksena laittaa. Et ihan myrskylyhty, sähkölevilyhty tai kynttilävalaistuksella, niin hyvin sellainen autenttinen saunakokemus on niin tavoitteena. Olisihan se nyt aika kiva, jos tässä pukkarinkin puolella olisi joku pieni kamiina, mutta eiköhän se tuolla saunan puolella tämäkin osa lämpiää, että sieltä varmasti saunan ovesta sen verran valskaa, että lämpiää tämäkin pikkutila sitten. Ja kyllähän se kamiina kumminkin tästä syö sitä alaa ja se on semmoinen kuuma kumminkin ja tämä ahdas paikka, niin siinä on jonkun kankut paistumassa jatkuvasti, niin ehkä mennään tämmöisellä niin kuin hyvin askeettisella nyt alkuun ainakin. Sitä voisi ehkä tätä rakennusta jalostaa myöhemmin, jos tuntuu, että tila ei riitä tai haluaa vähän niin kuin paremmat puitteet. Mutta ei kai siinä. Aletaan merkkaamaan hirsiä ja sen perään sitten varmaan myös pätkimään jo noita nurkkia tuolta auki. Sirkkelöitin nyt tuommoisesta pinnoitetusta kovalevystä tämmöisiä pieniä lätkiä, niin nämä voi ruuvata sinne hirsien kylkeen ja kirjoittaa siihen sitten sen koodauksen.
Muutamat näistä hirsistä on tosi komeita tavaraa, niin kuin tämäkin. Todella leveätä ja täyttä tavaraa, painaa todella paljon. Ja sitten on näitä tämmöisiä valmiiksi nokiintuneita, on siitä keskihuoneen saunatilasta tai oletettavasti ollut joskus sauna. Ja sitten tuo viimeisin hirsi, aika komeata sekin. Ja sitten siellä on jotain vanhoja kirjoituksia vielä, että lukee Viljo H. Ja sitten joku rakkauden tunnustus tuossa. Tää on varmaan ollut Huussin seinää sitten, niin sinne kirjoiteltu. Ja tuossa on tuo sauma, mistä on alkanut sitten se myöhemmin rapattu ulkoseinäpinta. Et en tiedä miltä aikakaudelta nuo on, mutta ne siirtyy nyt siihen saunarakennukseen. No niin, sehän alkaa olla hyvin pitkälti purettu. Mukavat määrät tervettä hirttä tuossa ja sitten on tuommoiset pitkät korvaushirret tuossa jo katsottuna ja täytyy sitten sahailla tuolta vähän lisääkin parempia hirsiä sitten noihin, mitä tarvii uusiksi veistää. Ja tässä on nyt sitten vielä 1 tai 2 hirsikertaa, mitä pitäisi tästä napata talteen, mutta enimmäkseen nämä nyt tässä on jo aika huonoja. Niin kuin tuossa on kaikki semmosia, mitä en tule käyttämään siinä saunassa, ja
tuo tulee vielä ja tästä etureunasta, niin mielestäni tuo ylin on nyt sitten vielä semmonen. Mutta kyllä sitä veistettävää tosiaan tässä nyt tulee olemaan. Ja onneksi on sitten korvaushirtta. Niin kuin tuolla näkyy nuot päät, niin täytyy sieltä pätkästä ne talteen ja sitten katsoo, että on jotain pienempiä pätkiä tuolla, semmoisia terveitä, että voi sitten niistä tehdä kanssa jotain puuttuvia osia, mutta ei nyt siis ainakaan koko runkoa tarvitse alkaa uudestaan veistämään ja se on ihan positiivista. Tämä projekti jää nyt varmaan sitten talviteloille, että hirret on saatu hyvin varastoitua ja siihen vielä pellit päälle, niin ovat talven ajan suojattuna ja talvella voikin sitten ideoida ja suunnitella tätä saunaa hiukan lisää. Ja kevään koittaessa sitten toivottavasti aloitellaan pikkuhiljaa sitä saunan pystyttämistä. Kiitos taas oikein paljon katselusta ja jos tykkäät meikäläisen sisällöstä, niin heitä ihmeessä kanava myös tilaukseen, ellei sitä ole vielä tehnyt, niin nähdään sitten seuraavienkin projektien ja videoiden äärellä.